viimeksi tasan vuosi sitten. Siis täsmälleen tasan vuosi sitten. Exactly! Erikoistilanne, että tätä biisiä ei ole kuultu koskaan Suomessa. Tää on teille. Silloin kun me soitettiin tää, mä en laulanut, myöskään Henna tai Riina. Vaan meillä oli sellainen erikoisvieras silloin. Japanin maalla. No ei, siis mä joskuskaan katsoin. Se oli yksi Jannu. Oh.